Siis oh my god! Hei, oo vähän hiljempaa. Siis sorry, mut siis... Oo hiljaa. No sorry! Mitä täällä on tapahtunut? Mitä sä oikein teineet siinä? Näin, mä todistin koko tilanteen, siis oh my god. Siis oh my god! Siis aivan... Siis voisikohan Big Brother lainata näitä videoita? Siis nyt lopeta tollasen tuhmuuksien puhuminen. Me ollaan telkkarissa. No siis, Mä en ois ymmärrä. kiva, jos niinku... Hei, kuules nyt. Eikö se ole niinku No niin! Kai kuvataan, hei! Siis kuulkaas nyt, tää menee aivan liian Kai villiksi. kuvataan, Hei, kuvaat mä en kestä. Siis mä en todellakaan kestä kattoo tällaista Mitä joka vittuuks me sopisi? päivä.